Onko hyvä, mansikka? Kesä ja mansikat kuuluu yhteen. Mä sentään muutaman tokkosen ja syönyt. Pekka kanssa. Tulehan minä. Joku voi tulla. Änkee, 2 ihmistä mahtuu tähän Meitä näin. mahtuu 4 tähän penkille. Niin, Ja... mahtuuko mun oli Joo, mahtuu. Olen niin pieni ja sievä, että kyllä. Joo, ja kiennyt vaan siitä Reetta. Niin. Mitä? Et sä voida suuntaa tänne Ei päin. kun mä ajattelin, että jos sun täytyy mennä. Jos me ei tehdä. Joo, Jotenkin vähäinen tekee. Näin. kiitos. Kestääkö sä tuoneet kaikki? Kestää. Se on tuhonnut jo. Se on tuhonnut jo. Tota voi siirtää vähän sinne päin, jos haluaa. Niin, tästä me saadaan lisää tuolla. Niin, se on hyvä idea. Kaikkien kortit kyllä. Ei sillä väliä. Ei kyllä Se on väliä. taas likannut. Mä näen tästä hyvin ikkunasta heijastuu teidän kaikkien kortit. Ei se haittaa. Ei, Ei se haittaa. enkä mä katso. Mulla on onneksi niin huono näkö, että mä näkis vaikka... Mä voin jakaa jo, Jaa nyt. mutta mä jaan Sarille tohon noin. Joo. Mä jaan nyt tällainen niinku... Onko tää kasa niinku... Joo on, mutta jätän vielä toistaiseksi siihen. Toi on Leifi. Joo. Niin. Joonas ei varmaan vai? Joonas ei ehkä mahdu tähän, tai jos mahtuu, niin jaetaan sille erikseen tonne Sarin ja Okei. Merjan väliin. Joo. Mitähän Joonnaskin huomioida? No, me kysymme. Niin. Nimenomaan. Niin täällä, siis tuossa joessa, onko siinä kaloja? Kai siinä on. Taimenia tai On pieniä ainakin, mutta kai siinä on isompia. Haikaroita siinä on näkynyt. haikareita? Jaha. Tai jotain muuta lintuja. Te lokkeja ei ole. Ei. Niitä mä olen kuvannutkin lokkeja paljon. Eikö se joku Harrastaa valokuvausta. Okei. Joo. Kyllä se joku kerta kun täällä olin, niin tosta näin haikaron. 7 ehkä pitäisi olla. Selitätkö sä nyt säännöt? Selitän nyt. Okei. Elikkä laitetaan joko niinku samaa väriä tai sitten niinku samaa numeroa. Ja niitä voi laittaa niin paljon kuin menee. Niin värejä. Saman väristä ei saa laittaa. Jos ei iso samanumero. Jos ei ole sama numero, niin ei saa laittaa. Niin. Mitä? Siis että jos sulla on kädessä vaikka 2 sinistä korttia, mutta ne on eri numero, niin niitähän ei saa laittaa. Juu, ei saa laittaa. Ei saa laittaa. Joo. Ja sitten se, kaikki näitä lisäkortteja, jos on skip, niin se hyppää yhden yli. Joo. Ja mikä sitten... Reverse, niin vaihda suuntaa. Niin. Ja niitä saa periaatteessa laittaa vain yhden niin kuin Niin, itse aivan. tähän näin, mutta saa päättää erikoiskorttiin. Käykö? Mutta erikoiskorttia saa siis laittaa vain yhden kerran. aina, Joo, jos- se oli vähän hämärä, kun me viimeksi just niin kun pelattiin Linnapuistossa, sitten kun oli niin kuin 3 reverse-korttia tai jotain semmoista, ja sitten oli 4 skippiä, sitten oli ehkä 2 pelaajaa tai 3 pelaajaa, niin siinä meni sen verran sekaisin, että laitetaan vaan niin, että yhden saa laittaa niitä erikoiskortteja kerralla. Sitten on niitä värivaihto, että Juu. niihin saa vaihtaa värejä. Juu. Semmoisen voi laittaa minkä päälle Niin. vaan. Ja sitten yksi, mikä meille tuli, niin jos mä laitan tästä näin, niin kuin, että nosta 4 ja sanon vaikka vihreä, niin sä nostat 4, mutta sit sä kuitenkin laitat tähän vielä vihreän kortin. Et se on joku, niin kuin, että sitten vaan nostaisi ja seuraava laittaa vihreän, mutta käykö semmonen sääntö? Että saa Sama sekä pelaaja nostaa että laittaa pelaa. kortin, vaikka Joo, nostaa. niin joo. Okei, käy. Joo. Koska siinä säilyy se, niin kuin, tavallaan hän muistaa sen, mikä väri se on ollut. Sitten meillä, niin me todettiin, että se oli catch. Okei. Tälle. Onko hyvä, mansikka? Kesä ja mansikat kuuluu yhteen. Mä sentään muutaman